Morjesta! Muutama viikko sitten me käsiteltiin vain yläastejuttuja ja tänään vuorossa lukio. Lukion kakkosen vanhojen tanssit aiheuttaa erittäin paljon päänvaivaa ja stressiä, varsinkin se parin hankinta. Nimittäin ainakin meidän koulussa tyttöjä oli enemmän kuin poikia, joten se parien metsästys meni ihan kissatappeluksi ja siitä jopa riideltiin, että kuka on kenenkin pari. Ja ihan vinkkinä niille, ketkä ei ole vielä tanssinut vanhojen tanssia, ja se pari todellakin kannattaa hankkia ajoissa. Tytöt, hankkikaa pari ajoissa, koska pojat ei kuitenkaan sitä tee. Pojat voi odottaa, että niitä pyydetään, joten do it. Niin moi Reiska, mä tiedän, että ne meidän vanhojen tanssit on vasta 2022, mutta mä vaan mietin, että niinku, et jos vaikka me voitais olla pari. Vanhojen tanssit? No ei, kun silloin lukiossa. Joo. Lukio koostuu normiviikoista ja koeviikoista. Normiviikoilla porukka tulee erittäin pyntättynä kouluun. Tullaan meikit päässä, hiukset laitettuna, hienot vaatteet päällä. Ja halutaan näyttää hyvältä, ainakin mun lukioaikana. Ja mä itekin tein näin. Mut sit kun tulee se koeviikko, niin mä en tiedä mitä tapahtuu. Mihin mä menen? Mikä koe sinulla on? Hissa 3. Luokassa 126. Porukka niin kuin hukkaa meikkinsä, hukkaa hiusharjansa, eikä ole muistanut pestä vaatteita. Pojat ei varmaan siis niin kuin edes tunnista näitä tyttöjä samoiksi, mitä normiviikolla koululla on. Välillä se tuntuu jopa siltä, että porukka oikein tahallaan tulee mahdollisimman unisen näköisenä, mahdollisimman riutuneen näköisenä silloin, kun on koeviikko, kun on niin kauhean raskasta. Ei vai, siis todellisuudessa koeviikkohan on oikeasti lukioajan raskainta aikaa, kuten myös ylioppilaskirjoitukset, ja silloin ei vaan niinku tiedetty mistään pahemmasta tai stressaavammasta, joten ehkä tää sallitaan. Koeviikot oli siis erittäin raskasta aikaa koulussa, ja koska se oli niin raskasta, niin siitä oli pakko ilmoittaa myös muille. Mä en muista, mikä Enkun kurssi se on, missä lukiossa pitää englanniksi kirjaesitelmä lukemastaan englanninkielisestä kirjasta luokan edessä. Mä en tiedä, miten teidän koulussa on käytäntö, mutta ainakin mun sillä Enkun kurssilla, minä mukaan lukien, porukka teki niin, että teki sen kirjaesitelmän jostain leffasta. Eli ei oikeasti lukenut mitään englanninkielistä kirjaa, vaan jostain leffasta, minkä oli joskus nähnyt. Esimerkiksi mä itse tein Narniasta. So the movie, the book. Book I read was Narnia, and well, I like this book very much. It was very good. The lion was amazing, and the movie. I mean the book. The book was entertaining, and biologian kakkoskurssi, solubiologia. Ei ilmeitä. Kuka oikeasti voi tykätä siitä kurssista? Se menee niin kuin näin paljon ylihilseen. Jos oot lukiossa, niin kuinka monta kertaa oot kuullut seuraavan lausahduksen? Mä en jaksa, mä vaihan amikseen! Kuulin ton mun lukioaikana erittäin monta kertaa, varsinkin koeviikoilla ja ylioppilaskirjoitusten aikaan. No sit kun ne ylioppilaskirjoitukset viimein koittaa, niin tottahan siitä on pakko kertoa Instagramissa. Mua hävettää, mä oikeesti itekin tehnyt näin, mutta siis onhan se nyt vuosisadan eväsretki ylioppilaskirjoitukset, come on! Sitten kun ne ylioppilaskirjoitukset on viimein ohi, tai ylipäätään mikä tahansa koe, niin spekulointi sen kokeen jälkeen on ihan jotain mieletöntä. Siis porukka oikein niinku kerääntyy yhteen käymään kaikki vastaukset läpi. Mitä sä pistit A-kohtaan? Mitä sä laitit 3B-kohtaan? Eikö mä pistin eri lailla, nyt mä saan I:n? Meidän koulussa ainakin tää oli käytäntönä aina joka kokeen jälkeen. Ja mä oon huomannut, että yliopistossa tätä ei tee enää kukaan. Ja mä vähän kaipaan sitä, että arvosanoja kerrotaan toisille ja spekuloidaan lukeita ja tenttejä sun muuta. Mut ehkä ne on vaan näitä lukijuttuja. Mä ikävin tosi paljon lukioaikaa ja se oli ihan parasta aikaa.
ja oli hauska muistella niitä tässä videon muodossa. Jos oot nyt lukiossa, niin kerro ihmeessä kommentteihin, päteikö nää mun vain lukiojutut edelleen. Toisaalta ei siitä kyllä edes ole niin kauaa, kun mä olin lukiossa, mutta anyway. Kiitoksia erittäin paljon, että katsoitte videon ja laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte tästä videosta. Me nähdään ensi viikolla. Moi moi!